menestyssuunnitelma? Aika vähän on tieto. Eli suomalaisessa urheilussa pyritään tai tehdään parhaillaan niin kuin, aika merkittävää rakenteellista ja toiminnallista muutosta, jonka ensimmäinen askel on se, että vasta vähän aikaa sitten fuusioitunut keskusjärjestö Valo, joka siis fuusioitui Nuoresta Suomesta, SLUsta ja Kunnosta, anteeksi. Niin tästä muodostui yksi keskusjärjestö ja nyt on menty muutamia vuosia ja edelleen on tarkoitus yhdistää tuolla ikään kuin keskusjärjestötasolla voimia, joka tarkoittaa sitä, että suomalaisessa urheilussa Valo ja OK vetoisesti yhdessä lajiliittojen ja aluetoimijoiden kanssa on tehty menestyssuunnitelmaa, jossa ensimmäisenä tarkoituksena on se, että Suomessa on yksi keskusjärjestö, joka on nyt jo päätetty, että siitä tulee olympiakomitea, eli tämän vuoden aikana Valo ja olympiakomitea fuusioitu. Ja siinä yritetään tehdä sellaista rakenteellista muutosta, että suomalaisen urheilun ja liikunnan johto ja sen arvopohja voisi olla niin kuin, voisi tästä johtamista